Hei ja tervetuloa haastatteluun ravintola Jyväshovin musiikki-isäntä Vesko Oksanen. Kiitoksia. Mikä sun rooli on ravintola Jyväshovin toiminnassa? Olen siellä musiikkivastaavana. Eli kaikki mikä liittyy musiikkiin niin on minun vastuulla siellä. Ja soitan väliaikamusiikit ja huolehdin bändilöistä. Aivan. Millainen sun oma musiikkimaku on? No itse mä tykkään kyllä kasarihevistä, että se on mun lähellä sydäntä. Whitesnakeit, Uriah Heepit, kaikki nämä menee. Selvä. Kiitos ja nyt voidaankin siirtyä sitten haastatteluun. Kiitos. No niin, ja nyt jatkamme haastattelua Vesko Oksasen kanssa. Vesko, mikä on ravintolan asiakaskohderyhmä? No meidän kohderyhmä on 30–60-vuotiaat. Ja mikä on ravintolan musiikkilinja ja miten se on teemoitettu? No perjantaisin meillä on iskelmää. Me panostetaan hyvään iskelmämusiikkiin ja lauantaisin meillä on sitten biletystä hyvien bilebändien kanssa. Aivan. Onko ravintolassa myös karaokea tarjolla? No kyllä meillä on. Hovikaraoke on ravintolan peräosassa ja siellä on 5000 kappaletta jokaiselle jotakin. Minkälaisia uudistuksia teidän ravintola on tehty? No valaistukseen ollaan kiinnitetty huomiota ja ollaan laitettu sitä paremmaksi ja sitä uudistetaan edelleen. Sitten karaokepuolta on isonnettu, eli on lisää tilaa, äänentoisto on pantu paljon paremmaksi siellä ja sitten uutta väriä seinällä, mikä on nuorentanut paikkaa. Entä miten näitä uudistuksia on otettu vastaan? No oikein positiivisesti. On todella tykätty siitä ja tämmöinen uusi nuori musiikki on antanut ihan uutta potkua koko paikalle. Aivan. Minkälaisia tavoitteita on tulevaisuudelle ravintolan suhteen? No kyllä meillä tavoitteet on, että me tultaisiin Jyväskylässä tämmöiseksi ykkösmestaksi tällä saralla, että tykätään tästä hommasta. Selvä. Minkälaisia kohokohtia teillä oli viime vuoden aikana? No aina kun ravintola on täys, niin on aina kohokohta. Viikarilainen, Paula Koivuniemi, Andy McCoy. Ja Vesko, voitko mainita jotain kevään huippuartisteja? No meillä on tulossa Juha Tapio tämän kuun lopulla ja sitten meillä on Jani ja Jetters ensi kuussa ja samoin Kake Randelin, Suvi Terästiska tulee huhtikuussa ja Lauri Tähkä ja Gepard, että ihan kova kama on tulossa. Kova tarjonta. Kyllä. Mitä muuta haluaisit vielä mainita ravintola Jyväshovista? No ravintola Jyväshov on auki perjantaisin ja lauantaisin. Ja jos on isoja tapahtumia tai messuja, niin sitä aukaistaan myös viikolla. Aivan. Haluatko vielä välittää terveisiä katsojille? No tervetuloa ravintolaan Jyväshoviin. Eiköhän näitä käymään kahtamassa. Lähdetään. Kiitos.